No niin, tervetuloa kaikki katselle tällä hetkellä Billiard Lovers Finland. Ja meillä on tänään lajiesittelyssä snooker ja esittelijänä meillä toimii tuttu TV-ääni Eurosportilta Mr. Snookeriksikin tituleerattu Aki Kauppinen. Tervetuloa. Kiitoksia Timppa ja mukavaa, että kutsuit. Ilo olla kanssasi täällä messissä. No niin, lähdetään katsoa vähän lajia. No, snookerhan on yksi biljardin pelimuodoista ja aika paljon pelattukin. Ei ihan niin paljon pelattu kuin pool ympäri maailman, mutta varsinkin Euroopassa tosi suosittua ja brittiläistaustainen. 1800-luvulla joskus brittiläiset siirtomaasotilaat sen Intian maaperällä keksi. Ja pitkään mielettiin oikeastaan melkein pelkästään britti urheilulajiksi. Mutta aika globaali nykyään, viimeisen 15 vuoden aikana on tapahtunut iso muutos ja varsinkin Aasiassa kehitys on ollut valtavaa. Kiinassa tietysti erityisesti, mutta myöskin varsinkin Thaimaassa tapahtuu tällä hetkellä paljon. Vaikea laji, todella vaikea laji, varsinkin jos pitää pelata hyvin, mutta totta kai eihän kaikkien tarvitse mestareita olla, että kuka vaan pystyy kokeilemaan ja pelaamaan ja ajan kanssa. Snookeria pelataan 12-jalkaisella pöydällä, eli puhutaan suurin piirtein pelialueesta 1,80 kertaa 3,60. Ja nyt me ollaan pöydällä Timpan kanssa oltu täällä vähän treenaamassa ja pöydällä, joka on 10-jalkainen pöytä. Eli on oleellista ymmärtää, että tämäkin on iso pöytä, mutta se kilpailupöytä on noin pyöreästi 60 senttiä pidempi ja 30 senttiä leveämpi. Ja totta kai mitä isompi pöytä, sen vaikeampi pelata. Eli ikäpolvesta ja sukupuolesta riippumatta, niin kaikki varmasti pystyy pelaamaan. Kyllä. Entä hieman säännöistä? Mitkä on niin snookerin perussäännöt? Mistä aloitetaan ja miten pisteet lasketaan ja mitä palloja tässä pitää lyödä? No ihan yksinkertaisuudessaan. Kahdenlaisia palloja on pöydällä, eli meillä on niin sanotut punaiset pallot ja värilliset pallot. Ja kun peli alkaa, erä alkaa, eli freimi alkaa, pöydällä on 15 punaista palloa. Ja aina on tarkoitus ensin pussittaa punainen pallo ja aina pitää pussittaa ensin punainen pallo. Ja jos pussitat punaisen pallon, saat siitä pisteen, eli punaiset on pisteen arvoisia. Ja sitten punainen jää aina pussiin, joten jossain kohdinhan ne loppuu silloin pöydältä. Ja punaisen jälkeen pussitat tietysti mieluummin isompi arvoista palloa kuin pienempi arvoista palloa. Ja nämä väripallojen arvot on sillä tavalla, että siellä on keltainen 2 pisteen pallo, vihreä 3, ruskea 4 pistettä, sininen 5, pinkki 6 ja musta 7 pistettä. Ja vuorotellen niitä pussittaa niin kauan kuin punaiset on pois pöydältä. Ja kun viimeinen punainen on pois pöydältä, sen jälkeen saat vielä kerran pussittaa mitä tahansa väriä. Siitä eteenpäin pienemmästä isoimpaan pallot pois pöydältä pussiin. Ja kummalla on enemmän pisteitä kuin viimeinen pallo, eli musta on pussissa, hän voittaa erä eli frame. Ja yleensä pelataan paras 5, paras 7, paras 9, isommissa kisoissa vaikkapa paras 35 systeemi. Joo. Elikkä sitten kun väripallot on pöydällä, niin keltainen, vihreä, ruskea, sininen, pinkki ja musta. Just näin. No mites sitten, jos on pisteero sen verran, että kaverilla on vaikka 40 pistettä enemmän kuin toisella ja sitten pisteet ei enää riitä, loppuuko peli sitten heti siihen vai? No ei ihan heti välttämättä lopu. Otetaan toi Timpan kertoma 40 pisteen ero vaikka ja leikitään, että meillä on pöydällä enää pelkät väripallot, jotka tarkoittaa 27 pistettä. Silloin tietysti ei voi enää voittaa pussittamalla kaikki pallot, koska siitä ei tule 27 pistettä. Eli voi yrittää tehdä snookereita. Ja jos teet snookerin, kaveri snookerista eli piilotilanteesta lyö ohi pallosta, siitä vastustaja saa vähintään 4 pistettä tai riippuen pallon väristä 5, 6 tai 7 pistettä. Ja välillä voi nousta voittoon vaikka 3-4 snookerin takaa jo asemista. Välillä, no tietysti teoriassa on mahdollisuus nousta vaikka 6-7 snookerin takaa vielä voittoon, mutta ei enää hirveän epärealistista. Katsotaan tähän väliin, minkälainen on snooker-tilanne. Eli nyt mä oon snooker-tilanteessa. Mä oon 52 pistettä perässä, pöydällä on 51, eli 3 punaista.
Ja tää pinkki ei ole auki keskelle, niin tää on ihan hyvä paikka yrittää snookeria. Eli mä yritän vaan hiljaa lyödä valkoisen tuohon pinkin taakse. Ja nyt siellä yksikään punainen näkyvissä. Eli tää pinkki estää osuman kaikkiin kolmeen punaiseen. Ja mä oon edelleen 52 pistettä häviöllä. Jos mun vastustaja, tässä tapauksessa vaikka Timppa, lyö nyt punaisesta ohi, sen jälkeen ero on 48, tai jos sä lyö siniseen, se on 47, jolloin mulle riittää pallo. Ja nyt Timppa yrittää snookerista lyödä osumaan. Timppa lyö ohi. Osuu vahingossa siniseen. Ja ero on 47, pallot riittää, kun siellä on 51 pöydällä. No niin, sitten mennään vapaapallotilanteeseen, mikä on aika semmoinen kiinnostava asia snookerissa. Timo Muhonen, jota vastaan minä pelaan tällä hetkellä. Timo on lyönyt lyöntinsä, hän on tehnyt virheen. Ja nyt on mun vuoro pelata punaista. Ja nyt nämä kaikki punaiset on vähintään osittain piilossa, eli snookerissa. Eli mä en pysty leikkaamaan täyttä leikkuuta molemmille puolille kohdepalloon, eli punaiseen. Ja silloin mä saan ottaa vapaapallon. Ja nytten tässä tilanteessa mä ottaisin vapaapalloksi tämän pinkin. Jos mä sen pussitan, se lasketaan punaiseksi. Ja mä saisin siitä pisteen. Ja tämän ottamani vapaapallon jälkeen, kun se menee pussiin meni, nostetaan takas pöydälle. Mä lyön uudelleen väripalloa, koska se oli punainen. Ja mä oon pelannut päälle vedon tohon pinkiin. Eli tästä mä löysin seuraavaksi uudelleen pinkkiä. Pussittaisin pinkin tonne. Pelaisin päälläveron tohon punaiselle, punainen keskelle, jatkaisin ihan normaaliin tyyliin. Tää on vapaapallotilanne. No niin, snookerissa aloituslyönti. Eli aloituslyönti, tässä tapauksessa kun mä pelaan täältä oikean sivun puolelta, aloituslyönnissä on kaksi vaihtoehtoa, joko osuu tohon toiseksi viimeiseen tai viimeiseen palloon. Aika usein, tai ja turha sanoa, mutta esimerkiksi minun mielestäni, niin mä osun mieluummin tohon viimeiseen palloon. Idea on se, että saadaan yhden, kahden, vähintään kolmannen vallin kautta valkoinen tulemaan jonnekin tänne. Ja mieluusti niin, että se pallo on tyyliin 5 senttiä maksimissaan täältä aloituspuoliskon päätyvallista. Tulee hyvin. Voin sanoa täydellinen aloituslyönti. Kaikki punaiset on piilossa. No niin, snookerissa lyönti. Eli katsotaan linja. Etukäteen on mietitty, minkälainen lyönti, onko tarkoitus lyödä lujaa, hiljaa, minkälaista kierrettä. Astutaan lyöntiin. Ei tule enää muutoksia tässä vaiheessa. Neljäsä hausta kolmin. Käsi taakse. Ja pysytään paikallaan. Leuka edelleen kiinni kepissä. Katsoo edelleen lyönti lyöntilinjassa. No niin, nyt ollaan esitelty snookeri. Ja erittäin paljon kiitoksia hyvästä esittelystä, Aki Kauppinen. Ja pitäisikö mä ruveta pelaamaan? Joo, mä luulen, että nyt olisi se hetki, että otetaan kovat haastematsit ja tulos se ja sitten salaisuudeksi. Kyllä. Kiitos ja seuraavaan kertaan. Moi moi.